sellainen, mitä toivoisi kaikilta, semmoista yhteisöllisyyttä, että katsottaisiin sitä omaa napaa pitemmälle, että vaikka sinä et pelkää, niin että kaikki toimittaisiin vastuullisesti niin, että me voitaisiin kuitenkin suojella ensinnäkin niitä ihmisiä meidän ympärillä ja toisaalta näin niin kuin yhteisön tasolla toimia kaikki vastuullisesti niin, että saataisiin se pandemia, jos nyt ei pysäytettyä, niin ne tartuntaluvut painettua sinne mahdollisimman alas, että me näillä meidän sairaanhoidon resursseilla pärjättäisiin. Sitä mä kovasti tässä alleviivaisin, että suhtautukaa aina kriittisesti siihen, mitä luette. Kattokaa, että mistä se tieto on peräisin ja luotatteko te siihen lähteeseen. Tervetuloa podcastiin. Nimeni on Mikko Kemppe. Tällä kertaa vieraana molekyylilääketieteen asiantuntija ja Itä-Suomen yliopiston biolääketieteen opettaja Tiina Kuningas. Ja tämän jakson idea lähti siitä, että huomasin itsekin Tiinan postauksen somessa. Ja missä hän aloitti näin, että en ole tähän asti kommentoinut koronakeskustelua, koska pyrin somessa yleensä olemaan suht poliittisesti korrekti ja välttämään hakkaamasta päätäni seinään väittelemällä mielipideasioista. Mutta mua niin tuskastuttaa, miten paljon somessa tällä hetkellä jaetaan täyttä puppua tähän pandemiatilanteeseen ja rokotukseen liittyen, että nyt seuraa pitkä avautuminen aiheesta. Eli todella mielenkiintoinen jakso. Puhuttiin siis esimerkiksi seuraavista aiheista Tiinan kanssa. Me ensin käytiin läpi vähän, kuka on Tiina ja mikä hänen taustansa on. Ja sitten esimerkiksi tämmöisiä kysymyksiä, että miksi jotkut uskoo ennemmin huhupuheisiin kuin tutkittuun tietoon. Mitä mieltä Tiina on pandemian hoidon suhteuttamisesta? Kuinka paljon tieteellistä näyttöä on esim. Rajoitustoiminnan hyödyistä? Ja sitten käytiin läpi vähän näitä asioita, mitkä Tiinaa eniten ärsyttää. Ja esimerkiksi kysymystä, että kuinka moni rokottamaton on valmis ottamaan itse vastuun, jos kuormittaa terveydenhuoltoa ja joutuukin teho-osastolla. Eli käytin siis monia eri näkökulmia tähän nykyiseen maailmantilanteeseen. Ja niin kuin olen monessa yhteydessä sanonut näissä alustuksissa varsinkin, että tietyt aiheet, jotka liittyy tähän nykymaailman tilanteeseen, niin on tehnyt vaan semmoisen ratkaisun, että kaikki tämmöinen debatti ja keskustelu ja kriittinen keskustelu on siis laittanut nämä jaksot suoraan joihinkin muihin videoalustoihin. Esim. Tämäkin jakso siis löytyy suoraan TokenTuben alustalta ja linkki tästä alapuolelta tekstiosiosta sekä myös kommenttiosiosta. Ja tuu siis kertomaan, mitä mieltä sinä olet. Mitä mieltä olet näistä näkemyksistä? Kommentoi, mitä mieltä sinä olet esimerkiksi misinformaatiosta, disinformaatiosta, miksi jotkut uskoo huhupuheisiin ja mitä mieltä sinä olet koko jaksosta, Tiinan ajatuksista ja näistä eri näkökulmista. Ja niin kuin aina, tuttu totta kai seuraamaan myös Telegramin puolella, eli Telegramista löytyy @kemppepodcast, Instagramista @kemppepodcast, nyt myös TikTokista @kemppe. Ja jos haluat tukea podcastia, niin esimerkiksi Patreonista löytyy muutama eri vaihtoehto patreon.com/Mikko Kemppe. Laitan sen linkin tuohon alapuolelle. Ja todella monet onkin lähtenyt tukemaan ja todella iso kiitos siitä. Monet ihan pienelläkin summalla, jotkut vähän isommalla, joten kiitos kaikesta tuesta, minkä olette antanut podcastille. Ihan vaikka pelkästään tykkäysten muodossa, jos tykkäätte jaksosta, painakaa peukkua. Yksi hyvä keino tukea podcastia on esimerkiksi, jos näette nämä keskustelut tärkeänä, niin jakaa näitä esimerkiksi sosiaalimedian puolella ja kysyä, mitä mieltä muut on näistä aiheista ja näistä keskusteluista. Mutta ei muuta kuin mennään näillä puheilla itse jaksoon ja toivottavasti nautit jaksosta, Tiina Kuningas. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiirin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihinkin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle.
Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.